jolloin tuloksena oli 70 koiravaljakon kasa Sievin lähistöllä. Viranomaiset neuvovatkin kansalaisia liikkumaan sivukatuja ja jäätyneitä jokia pitkin. Seuraavaksi Yhdysvaltain politiikkaa. Herra Työtupe on edelleen norsukaupoipuolueen johdossa. Hän pelkää, että joku vielä ampuu häneltä peruukin päästä, sillä hän sanoo valehtele ja tuupi rodeossaan asioita, joiden vuoksi ihmiset ampuvat toisiltaan perukkeja päästä. Herra Työtupe voitti surullisen robotin, joka ei onnistunut voittamaan puolelleen kylpysuolaa, alligaattori-iskuja ja byttoneita kotiosavaltiossaan Amerikan peniksessä. Herra Työtupeen raivokas voitto ei kuitenkaan ole vielä varmaa, sillä kiva ja hiljainen kaveri voitti kotiosavaltiossaan Kiikkukylässä. Kiva ja hiljainen kaveri toivoo olevansa vuoden 2016 viattomin ja haastavansa herra Työtupeen loppumittelyssä heinäkuussa. Kiva ja hiljainen kaveri vihaa naisia ja rasvarotta on edelleen käärme, kerpiili ja sairas kilpikonna puolueiden vihaama. Hän on kaikista rotista se rasvaisin. Amerikan politiikan vasemmalla laidalla hippi-Aasien puolueessa rouva Saksofoni voitti Kiikkukylässä saamalla kaikkien LeBron Jamesien ja Drew Caryn äänet. Rouva Saksofoni voitti, vaikka hän kertoi emävalheen, että kuningatar norsukauboi keksi AIDSin. Vaikka eläkeläisjuutalainen luultavasti tuleekin häviämään, on hänellä riittävästi kannatusta kiimaisten teinien keskuudessa, että hän pääsee mukaan heinäkuun sateenkaarihalijuhliin. Ja viimeiseksi hiukan hiljaisemmassa Amerikan politiikassa presidentti Obama hoito oli niin tuohkeissaan siitä, että elefanttikaupoit kieltäytyivät kuulemasta hänen isotuomariehdokastaan, että hän päätti vierailla Sikarisaarella voidakseen edes polttaa rauhassa. Ja seuraavaksi siirrymme seuraamaan Lepsu-hirvisarjan jaksoa, jossa hirven kasvattaja Kalevi Kekkonen kertoo, ketkä ovat kevään 10 lutkahtavinta hirveä.